Kassalla on vähän vipinää. Haista sinä, mursu paska! Mut eivät kauan. Näytetään niille vähän kilpikonnia. Fingers! Väistäpäs tätä! Niin minä teinkin! Rang, minä rukoilen. Otatte me Dildo. purista lasta, se tuottaa tuloksia. Soitto TV-shoppiin riittää. Sitä et tule katumaan. Mutta minä tiedän, että kilpikonat olivat siellä. Niin varmasti. Syömässä paskaa. Kun olin 5-vuotias, panin veljeni Minä olen niin kai, minä olen. Niin kai, väärin. Vanha viholliseni Oruku Saki, nykyisin Silppuri, nykyisin Raffaello on palamassa. Kuten jo tuli sanottua, sinä olet homo. Come here! Superb. Terve! Huvia kilpikonnia! Hei! Huvia kilpikonnia! No, April, saitko? Nyt sinä saat yrittää yksin. Minä en enää ikinä anna sinulle. Juhannus lähestyy. Ei muuta kuin hankkia lippis päähän ja handeli ostamaan älyttömän paljon viinaa, ettei vaan lopu kesken. Muista ottaa hampparikärryt mukaan, ettei sun nivustyrä taas repee. Sitten ei muuta kuin teltta, tuolit, grilli, makkara ja perheauto ja jonottamaan maantielle juhannusruuhkaa. Keskimääräinen jonotusaika noin 6 tuntia. Voi perkele! Kehä 3 kohdalla pamahtaa jo armoton vitutus päälle. Ja loppumatka onkin mykkäkoulu. What is love? Baby, don't hurt.